20 niin karkin tuoda ankan päälle. Tän poika hurjanlainen. Hommani hei, sun kultasi vei. Miten sä liikuit mut hurjaksi teit? Saara täällä taas, ollaan vielä Oslossa. Nyt lähdetään hyppiä vähän spotteja, lähdetään painamaan 20 metriin tommonen, mikä toi nyt onkaan nosturi, tommonen meininki. Vedettiin viime vuonna sama, vähän tekisi mieleen vetää 360. Mä en oo ikinä niin korkea, että joku hyppäskin sieltä jo. Niin lähdetään kattoo 20 metrin 360 kartsa luvassa ainakin ja ehkä jotain muitakin spotteja, niin tilaa kanava ja tykkää videosta. Lähdetään katsoa mikä meininki. Täällä on taas koko maailman parhaat sendääs paikalla, niin on hyvä mennä sinne heittää. Let's go. Joo, jengi vei tuolta 20 pistin tripla backerin, niin joo, sellaista meininkiä tää. Toi on vaan hirveen kuumattava kiivetä. Se on kuumattavampi asia, kun se ei hyppääminen, mutta kai se on pakko mennä tekemään. Ei oo kyllä liian lämminkö. Truls vaan chillaa tuolla vedessä. Ei oo kyllä. Let's go! Kai se täytyy mennä. Mimmikin veti, niin se täytyy niin mennä. Mä vaan mietin sitä 360. Tää on niin kylmä. Ei, ei. 360 kartsa. Nyt tykkää seuraa. Let's go. Okei. 3, 2, 1. Sit mennä. Hommani hei, sun kultasi hei. Miten sä liikuit mut hurjaksi teit? Bro, I thought you lost the cap or something. That was solid, that was solid. Yeah, that was good. Yeah, thanks. Hei, aamukäynti, elämäni korkein 360 kartsa, suoraan ankan päälle. Siitä hyvästä, mä en edes tiedä, paina tykkää sitä tilaa kanavaa. Voin sanoa, että kyllä ilmas kuumotti, kun hyppään 20, katso, että suoraan mun alla ankka. Oh, siis varmaan näit se. Joo, joo, näin, näin. Ja sit mä vaan menisin. Did you see the bird? Yeah! And I was, oh, no, no, no. And when you come up, it's on the other side. Yeah. Bro, that's so funny. Oh. Yo, I need eyedrop. Elämäni korkein 360 kartsa ankan päälle. Sen kunnes tää spotti on, nyt jäätte pakko merkata. Jos tuutte siis Osloa ja näette tän täällä, niin laittakaa mulle kuva. Laitetaan vielä ara siihen kylkeen. Ai vitsi, toi olikin. Elämäni varmaan yksi sairaampi. No siis oli muutenkin, koska korkein freestyle, mitä mä oon ikin tehnyt. Oh shit, jengi soitti poliisille. Pitää lähteä. Pitää lähteä. Piti hakea kahvit, koska mehän siis tosiaan missattiin tänään meidän hotelli aamupalkoon, kun me vaan nukuttiin niin pitkään, mutta sit saimme kahvia. Ja vissiin lähtö tuli, koska poliiseille soitettiin, niin käydään katsoa mikä tilanne. Kiitos kahvipalvelu. Vähän syömään ne seuraavaan spottiin, mutta meikäläistähän tuli ihan legenda täällä Norjassa. Mut tunnetaan nykyään nimellä Bird Killer. Joo. Sitten mennään katsoa joku 15 metrin spotti vielä. Tää on kyllä hienoa. Täällä on jengiä nyt niin kuin Espanjasta, Ranskasta, Norjasta, Suomesta, Ruotsista, Amerikasta. Ja täällä on kaikki täällä vaan yhdessä hyppimässä, että ihan se hauskaa. Tää on oikeesti. Tässä on niinku kulttuuri. Kippi. Niko, ei niin, tuli ihan sama mieltä. Niko on ikävä, shout out Niko. Laitetaan Nikon kunniaksi pari Nikon klippiä tähän näin. He's legend. Four boys back in town. Yes, that's right. Oh, yeah. Ai ui. I fucking love Finnish people. If you wanna have a good time, join the Finnish people. FIFA! Siitä teille kaikille pikku maistajainen itse legendasta Nikosta. Sitten lähdettiin skuutelettiin seuraavaan spottiin. Niin kuin näkyy nää jätkät temppuilee skuutellakin niin kuin olettaa voi. Sitten mentiin juna-asemalle ja meikäläinen on aivan turistina, että minne me ollaan matkalla, mutta ei se mitään. Niin kuin näkyy, vähän on väsynyt tunnelma, koska eilen oli kumminkin rankat MM-kisat ja pitkät jatkot totta kai sen jälkeen. Mutta ei se mitään, meininki on hyvä kunnes. Miks pitää sataa? Eilenkin MM-kisoissa sato koko ajan. Nyt. Onks sulesta? Yeah, sauna, please. I really need sauna. Tää on hyvä, kun nää ranskalaiset ja espanjalaiset ja amerikkalaiset ihmettelee, mitä täällä aina sataa, mutta meille tää on normaali. Ryan. This is Ryan, thanks. Yeah, Ryan. Oh,
aina kikkaillaan. Tosta mä tykkään. Tässä on sisua asennetta. Tata saka rotise pili pili pom. Rop. I don't know. Okei. Säkin miettii, että mitä me tehdään. Tää Norjan reissu on pitää olla ihan lomareissu, tämmönen rentoutumisreissu, mutta siitä tää onkaan nyt kaukana. Mutta kyllä mä sytyn tällaiselle pikku seikkailulle, vaikka vähän sataakin. Täällä porukalla varsinkin. On se aika hienoa olla täällä vaan niinku maailman kovimpien hyppääjien kanssa eri maista. Ja tänne asti tultiin ja seinä tuli vasta. Let's go. This is like a Narnia or something. Let's go, Ryan. Oh my god, let's go. Not that bad. Vettä on näkyvissä jo. Tässä kohtaa kun vettä on näkynyt, niin ajateltiin, että ollaan aika lähellä spottia, mutta oikeestihan pahin oli ehdottomasti vasta edessä. Ei näytä kivalta. Let's go, valkoiset affit. Välillä pitää ihmisten spottia eteen niin kun nähdä vähän vaivaa ja vähän kärsimystä ja taistella ja koetella, mutta kyllä se loput palkitaa. Melkein liukastui. Tää on ihan kuin Lord of the Ringsista tää maisema ja tää vaellus. Aurinko paistaa pitkästä aikaa. Onks toikin meidän reitti? Tää on sitä alkukantaista meininkiä. Tässä on sitä jotain. Hei! Jos joku aika kiva. Että mä en oo hyvä tyttöistä tai eforttia, niin olette väärässä. Se on totta. Ihmiset, parikaa tykkäys tästä kohtaa, koska nyt on laitettu kroppaa likoon, että päästään hyppää kartsoja. Vihdoin! Toikeen tai jälkeen näyttää siltä, että me ollaan perillä. Vihdoin! Täällä on jengi. Legenda näyttää mallia kaikille. Yeah. Oh my god. Se on kiva mennä tollasen jälkeen hyppäämään, kun mä en täältä varmaan muuten kuin klassikin viitti vetää. Tossa on niin pitkä toi gappi. Ja jengi hittää silti tollasia. Nää norjalaiset oikeesti tai jotain muuta. Mut kiva katella, kun jengi sentään tällä isosti. Mitä nyt tapahtuu? Mä hyppään kaikki jalateella täältä, tää on 6 metriä korkea, niin kaikki pelottaa ihan sikana, koska kukaan ei oo tottunut hyppään jalateella. Straight up train all the blue! Oh shit! Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Okay, let's go! Two and send it! Toi klassikko oli ton haikkauksen arvonen kyllä. Tuntui hyvältä. Vesi oli sika kylmää, mutta ihan sairaan hieno spotti, kattokaa nyt. Kannatti haikata tänne asti. Ihmiset, ei voi olla totta. Mä olin vaan tässä hotellissa, laitoin telkkarin päälle ja katsoin, että mitäköhän täältä Norjasta tulee telkkarista ja mitäs muutakaan. Siellä Johnny ja Truls, Guts World Championships, uusintana telkkarista. Come on, Johnny! Ihan sikaläppä. Ja ihan sikahelmi juttu oikeesti, että tää on iso juttu niinku täällä Norjassa ja totta kai muuallakin alkaa olemaan. Huomeen laittoi mulle vähän viestiä, että voisi tulla saunalautalle, mutta meikäläinen vastasi, että ne ollaan haluu tänään soppailla, niin it is what it is. Kyllä tiedätte kaikki. Ara halus soppailla. Ehdo. Mä oon eilen kahlannut kuule mudassa ja villukossa. Se ja on kyllä totta. Se on. Eli tilatkaa Nellan kanava siitä hyvä. Tähän ei tulee tarvii. Nellan kanava. Nellalla on salainen YouTube-kanava. 5000 tilaa jo. 10 000 tilaa Nellalle täyteen, niin tulee ensimmäinen pitkä video. Joo, niin mä luvan. Mä oon ihan silleen, mä voisin viedä nää kaikki kotiin. Pakko myöntää, että tää on kyllä vibe. Ei oo Suomessa tällaisia kauppoja. Mauris share! What? Minä rakastan sinne. Okei, see you in Tampere. Bye! No niin, kun Nellan kanssa nyt täällä soppailee ollaan, niin kyllä meikäläinen kosti yhden tällaisen Lacosten takin täältä kirppailta. Pakko sanoa, että täällä Oslossa nää kirppailet ihan eri taso kuin Suomessa. Sitten totta kai mukaan lähti myös yksi KPL, Juuna lasit, shoutout Juuna, feikit toki. Ja sit myös Ninkelille tuli ja feikit mustat juuret. Laitan katsoa vielä lisää, mä aloin itse kiinnostua vähän tästä soppailusta. Siis, kattokaa mikä nyt löytyy. Nyt on legendaari Nokia 330 shoutout. Tää on kans leija. Kyllä lähtee ostoon.
Tää meni ihan soppalus täältä on. Täällä otetaan vähän IG-kuvia totta kai, eli kaikki menee nyt seuraa meitä Instagramissa Arttu Laitinen ja meillä oli itselle. Kaikki, jotka seuraa, niin voi saada Ara Tarra. Melkein myöhästyttiin lennolta. Just täys päästi junaan, tää on ihan over. Same, okay. It was so good times. Bergen Dutch, Bergen Dutch. Se on moro.